Moi, mä oon Jyri Helko. Mä oon soittanut monissa eri heavy bändeissä, kuten Warmen. Ja tänään mä oon täällä Rockwayne Studiolla näyttämässä vähän mun bassotekniikkaa. Jos sua kiinnostaa heavy, nopeasti soittaminen, tai jos ylipäätään haluat parantaa sun soittotekniikkaa, niin tää kurssi on just sulle ja saat tästä varmasti paljon irti uusia eväitä. Me keskitytään tällä kurssilla molempiin käsiin yksi kerrallaan sekä niiden synkronointiin. Sä saat hyvän perustan kehittää sitten esimerkiksi nopeutta tai voimaa tai mitä ikinä sä haluutta basson soitolta. Tämä on vähän kuin taloa rakentaessa, että jos perustus ei ole kunnossa, niin sitä talossa tulee vähän huojuva. Kun perusta on hyvin valettu, niin siihen on helppo rakentaa. Jos sä oot käynyt Rockwayn basson alkeiskurssit, niin tää sopii oikein hyvin jatkoksi niille. Mutta tämä sopii ihan yhtä lailla, jos olet jo pitkälle ehtinyt ja haluat hioa entisestään perusasioita paremmiksi. Tällä kurssilla on monta semmoista treeniä, mitkä on auttanut mua tosi paljon pääsemään sille tasolle, millä mä nykyään soitan ja voittamaan semmoisia esteitä, mitä siinä on matkan varrella ollut. Eli hei, muuta kuin basso käteen ja treenit käyntiin.